Kuulin huhun, että naapurustossa joku kaveri on saanut uuden pelin Segalle, eli Sonic 2. Ja sitähän sitten lähdettiin porukalla pelaamaan ilman, että tietenkään kun ei ollut mitään kännyköitä tai tällaista, niin ei ilmoitettu etukäteen, vaan mentiin vaan oven taakse ja niiden äiti avasi oven ja siinä oli 10 poikaa jonossa oven takana. Pelaan oikeastaan melkein kaikenlaisia pelejä, ihan tietokonepelejä, konsolipelejä, lautapelejä. No, mä oon oikeastaan pelannut niin pitkään kuin mä muistan. Ja me ollaan ihan niin kuin lapset pitäen menty kavereille pelaamaan pelejä yhdessä. Et se on ollut aina semmoista sosiaalista toimintaa. Aina tavallaan keräännytty siihen paikkaan, missä on ollut uusimmat pelit ja kovin menoja. Ja sitten tavallaan on ollut hauska silleen porukalla tehdä ja pelailla. Muutama vuosi sitten täällä Lahdessa Desukon nimisessä tapahtumassa mä tutustuin parin tyyppiin, jotka kossas samasta videopelistä kuin minä ja mun kaveri. Ja loppupeleissä me koko se aika nähtiin toisiamme siellä ja hengattiin yhdessä, moikattiin toisiamme. Siitä eteenpäin, aina kun me nähtiin koneessa toisemme, me moikattiin ja juteltiin vähän aikaa ja se lopuksi sitten johti siihen, että tällä hetkellä me ollaan tosi hyviä ystäviä ja me nähdään usein ja käydään toistemme luona näiden kahden henkilön kanssa. Mä olen pelannut ihan pienestä pitäen jostain Crash Bandicootista ja Spyrosta lähtien videopelejä. Näitä multiplayer-pelejä enemmänkin silleen vasta muutama vuosi sitten, joskus 2014, kun mä aloin pelaamaan Team Fortress 2. Miksi mä pelaan WoWia? No siihen aloittamiseen on varmaan aika monta syytä. Että sitä on nyt 12 vuotta tullut hakattua, niin silloin sitä on varmaan aloittanut siihen sosiaaliseen tarpeeseen. Se on ehkä ollut semmoinen vähän tupakoinnin tyylinen ilmiö. Että kaikki kaverit pelasivat, niin sitä rupesi sitten itsekin silloin pelaamaan. Tänä päivänä se ehkä on sitä, että just niin kuin tähän tarpeeseen, mikä se nyt sitten ikinä onkaan, että tällä hetkellä se voi olla se, että haluaa ihan vaan sen pelaamisen ilosta, tai sitten se voi myös olla ihan vaan niiden sosiaalisten kontaktien luominen, ylläpitäminen. Mun tämän hetken lempipeli, toki vaihtelee kausittain, on Hearthstone, tämmöinen strategiakorttipeli. Ja mä oon sitä nyt noin 2 vuotta pelannut erittäin ahkerasti ja oon yhteisön jäsen netissä, kirjoitan paljon juttuja, erilaisia kolumneja ja threadejä, niin kuin siitä pelin metasta ja mitä mieltä mä siitä oon. Aina se on ollut sellaista, että on ollut se tietynlainen porukka siinä mukana. Tai sitten jos ollaan pelattu yksin pelejä, niin sitten se on ollut semmoista, että siitä on puhuttu esimerkiksi välitunneilla ja vapaa-ajalla ja muutenkin, että jollain tavalla tämä pelaaminen on aina ollut mukana toiminnassa. Mulla on paljon kavereita siellä Hearthstone-puolella. Eli on sellaisia kavereita, joiden kanssa mä oon ollut jo ennestään kaveri, jotka mä oon pyytänyt mukaan siihen, että hei, tulkaa pelaa ja otetaan aina välillä matsia, pelataan toisiamme vastaan. Mutta sitten on myös sellaisia tyyppejä, että saattanut toiselta puolelta maailmaa joku laittaa viestiä pelin jälkeen, lisätä kaveriksi, että hei, olipa hauskaa. Mä oon saattanut olla vaikka mutuali jonkun kanssa netissä jossain ja mä oon miettinyt, että vau, että säkin pelaatat peliä. Ja sitä kautta mä oon tutustunut semmoisiin ihmisiin, joita mä oon seurannut pitkään netissä ja mä en olisi ikinä uskonut, että mä koskaan lähestyisin niiden kanssa. Mutta sitten Overwatchin kautta mä oon tutustunut sellaisiin ihmisiin. Pelaamisella on mun mielestä huono maine, koska monissa näissä iltalehtien ynnä muiden artikkeleissa toitotetaan sitä, että kuinka pelaamisella on negatiivisia vaikutuksia nuoriin, varsinkin lapsiin. Ja aiheuttaa aggressiivisuutta ynnä muuta. Tämähän on ihan tuttu juttu, mutta koskaan ei keskitytä niin positiivisiin puoliin, kuten just se mielekäs tekeminen, sosiaaliset kontaktit ja muut. Videopelit on ehdottomasti positiivinen ja hyvä asia sosiaalisuuden kannalta. Ne on erilainen aktiviteetti, mitä tehdään kavereiden kanssa. Mutta siinäkin on kuitenkin tärkeintä se yhdessäolo ja yhteistyö. Tietysti pelaaminen voi olla, kun mennään yli ja voi olla, että on näitä tällaisia
epäsosiaalisia sankareita, jotka uppoutuu siihen niin vahvasti, että ei pääse tavallaan siitä suosta ylös, missä ne on, mutta kokonaisuudessaan silloin ihan turhaan huonomainen. Enemmän ja enemmän aikuiset ymmärtää pelaamista. Se ei ole enää sitä ajanhukkaa, mitä se oli joskus 80-luvulla, että se niin kuin tavallaan että lapset vaan heittää aikaa hukkaa ja siitä ei ole mitään hyötyä ja ne ei saa mitään sisältöä elämäänsä. Esimerkiksi jos mietitään tällaisia harrastuksia kuin maalaaminen tai urheilu, niin se on tavoitteena kehittyä useimmiten. Ja pelaamisessa myös sä voit kehittyä ja sä voit parantaa sitä sun taitotasoa. Pelaamisessa sen lisäksi, että pelataan kavereiden kanssa ja vieraidenkin ihmisten kanssa, niin se sosiaalisuus ilmenee myös nykyisin tosi paljon yhteisönä internetissä. Mäkin kirjoitan paljon juttuja siitä pelistä, mitä mä pelaan, ja se on niin kuin todella tärkeä osa mun elämää, ja se on harrastus mulle. Se on ihan harrastus muiden joukossa. Maksaa vähän enemmän tietysti. Yksi asia, mitä mä en ihan ymmärrä, on toi koko e-sport-skene ja tavallaan se, että miten yritetään tehdä tämmöisestä hauskasta ja mukavasta harrastuksesta kauhean vakavaa ja liikkuu valtavat rahat ja sitten esimerkiksi hiiriä myydään jonkun pelaajan kasvoilla silleen, että lyödään vaan leima päälle ja naamapaketin kylkeen yhtäkkiä se maksaa 20 € enemmän ja se on jotenkin jäänyt itselle vähän vieraaksi, kun kuitenkin mulle siinä on kyse siitä hauskanpidosta ja siitä sosiaalisuudesta. Vastoin yleistä harhaluuloa, niin e-urheilussa ja fyysisessä urheilussa on yllättävän paljon samaa. Kilpailullisuus on yhdistävä tekijä. Molemmissa on fanikulttuuria jo nyt. Molemmissa on se sosiaalinen puoli ja tiimipelaaminen. Olitpa sitten niin kuin ihan harrasteleva pelaaja tai ammattiliigassa pelaava. Ja ainut semmoinen oikea asia, minkä nyt voisi sanoa, että on eroavaista, on juuri tämä fyysisyys. Eli kun on fyysinen urheilu ja sitten on e-urheilu. Mutta siitäkin täytyy sanoa sen verran, että todella monet e-urheilijat pitää itsensä fyysisesti hyvässä kunnossa. Tämä legenda tällaisesta lihavasta finnipäisestä nörtistä, niin se on alkanut hälventyä ylipäänsä tässä niin kuin tietokone- ja pelikulttuurin ympärillä. Lähinnä netissä saattaa välillä joskus nähdä jotain semmoisia negatiivisia heittoja siitä, että gamerit nyt on vähän tommosia. Kaiken tyyppiset ihmiset nykyisin pelaa, että ihan laidasta laitaan siellä on ihmisiä, että siellä on epäsosiaalisia, sosiaalisia ja siellä on menestyneitä ja siellä on vähän systeemin ulkopuolelle tipahtaneet, että ihan niin kuin laidasta laitaan. Jos tämmöinen tosi aktiivinen pelaaminen on käynnissä, kun on tämä työnhakuprosessi päällä ja ollaan niin kuin asiakkuudessa meillä, eli näissä työllisyyspalveluissa, niin silloin sitä mietitään, että mikä motivoi asiakasta lähtemään tähän työelämään, koska se videopelaaminen antaa niin paljon. Ei siinä välttämättä löydy sitä motivaatiota silloin lähteä. Olen miettinyt työtä tehdessäni, että näiden aktiivisesti pelaavien, vaikeasti tavoitettavien nuorten kanssa yhtenä vaihtoehtona voisi olla tämä just tutustuminen, parempi keskustelu täällä pelimaailmassa. Että he on tosi monta tuntia päivässä siellä aktiivisesti läsnä, joten miksi tätä työskentelyä ei voisi tehdä siellä. Esimerkiksi yksi mun kaverini Overwatchista just vähän aikaa se tuli mulle juttelemaan sille, että koska se ei käy paljon yhtään ulkona, mun nyt se haluaisi mielellään tavata mua ja muita sen kavereita, joiden kanssa se on pelannut ihan vaan sen takia, koska me ollaan tutustuttu videopelin kautta. Eikö? Blaze Esports Barin se suurin juttu, se punainen lanka, mikä on aina ollut meillä läsnä koko tämän 2 vuoden kehityskaaren aikana, niin se on ollut aina se yhteisöllisyys ja sosiaalisuus. Tuossa keväällä niin meidän on tarkoitus avata tänne Lahteen e-urheilu-kortteliliiga. Semmoinen juttu, että ihmiset tulee yhteen pelaamaan, tapaa kerran viikossa, mitä se tulee olemaankaan, ja juttelee siitä pelistä ja haastaa toinen toisiansa. Iso osa mun kaveripiiristä on aivan niin kuin muutaman kuukauden sisällä tavattuja kavereita. Läheisimmistäkin kavereista iso osa on semmoisia, mitkä mä oon tavannut tai johon on tutustunut videopelin kautta. Sinänsä se itse pelaaminen ei ole se, mikä antaa voimavaroja, vaan tavallaan se sosiaalinen puoli siinä.